nuori iltaa vaan, eli tässä ja kaverikin lähti tossa joskus, mitähän se olisi ollut ennen viittä, ja sitten mä huilasin tässä joku tunti 15 minuuttia, kun kaveri oli lähtenyt, ja joo, kyllä tässä on ollut, eli tässä on ollut jonkunlainen krapula ollut tässä, ja kaverin kanssa valvottiin 3:30 asti ja katsottiin leffoja ja pelailtiin, että se jäi yöksi sitten. Ja tältä tää nyt näyttää täällä parvekkeella, että täällä on tossa lumikasa, jonka mä tohon kasasin. Ja tänne tänne oli tullut lunta näin saatanasti eilen tossa. Tänne oli oikein körähtänyt lunta niin perkeleesti tossa. Eilen tää oli ihan aamusta lähtien ihan lumet on ja niin hyvässä kunnossa kuin voi olla. Voi nyt on ihan lumessa. Hyvä, ettei lumi tullut sisään asti tässä. Eilen tossa ja kylläpä se on semmonen tosi raikas olo. Eli ei raikas, mutta semmonen aika krapulainen olo ollut tossa. Ja joo ja lämmitin itselle vähän kanaa tossa pakkasesta, mitä oli joskus jo tehty aikaisemmin. Mä ajattelin, että nyt vois vähän maistaa kanaa tossa. Ja joo, ja sitten me katsottiin leffaa, niin me katsottiin tää. Eli tää katsottiin eilen, tämä Quentin Tarantinon CSI. Eli tää oli kaksiosainen. Tässä oli kaksi osaa. Ihan hyvä. Mun mielestä tää oli ihan katsottava pläjäys. Mä en ole aikaisemmin nähnyt, en ollut, niin mä annan tälle semmoset 3/5. Ihan semmonen katsottava elokuva oli tämä, että kyllä tän nyt kattelee kertaalleen, eli ei oo semmonen, että jatkuvasti kattelee, mutta silloin tän voi katsoa tän pläjäyksen, mutta ei tätä jatkuvasti katso. Tää oli ihan semmonen ok, pläjäys, niin kaverikin sanoi, että semmoinen ihan katsottava, että se just kysyikin, että mitä mä olin itse tästä mieltä, että oliko, ja että kyllä tää ei tää ihan, mun mielestä tää saa 3 tähteä, mä annan tälle, että 3/5 on ihan semmoinen ihan katsottava pläjäys. Joo, ja tätä me yritettiin kattoa, mutta toi jäi meillä kesken vielä, kun ei jaksanut kattoa sitä, kun tuli, rupesi pilkkiin ja rupes väsyttää, mutta alussa se vaikutti hyvälle tää toinen. Tää vaikutti alusta aika hyvälle, pitää katsoa tää kunnolla uudestaan, että minkälainen tää on ihan tarkkaan alusta. Niin tää vaikutti aluksi aika hyvälle, että en muista paljon mitään tästä, kun rupes väsyttää, niin pirustetta rupes nukkuu ja pilkkiin siihen malle, että ei jaksanut enää katsoa ja kellokin alkoi olla jo siinä 3:30 aikaa naamioista, että ei vaan jaksa katsoa enää mitään ja teen nukkumaan sitten suoraan, eli joo. Mä painun ihan just suihkuun ja yritän saada tän krapulan pois ja päästä tästä taas jaloilleen ja tällaista, eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.